Niin, moro. Nyt tästä keltaisesta karinasta video. Mä voin laittaa ensimmäisen ton oven kiinni. No niin, tässä videossa on siis tarkoitus vaihtaa öljyt. Ja öljyn suodatin. Eli sitten myös otsikko varmaan kertoo, että tuo öljyn vuoto koitetaan myös korjata, että tuolla on öljypohjassa semmonen pieni vuoto, että siinä on jollakin edellisellä omistajalla pultti joskus katkennut, että joo, että pitäisi se sieltä porata irti, tai koittaa ainakin porata irti se katkennut pultti. Sitten kun se vuotaa se öljypohja vähän sieltä, että sinne ei siis tuu mitään tiivistettä, mä kävin varasaliikkeessä kysymässä, niin sinne ei tuu tiivistettä, että se on vasta uuden mallin koneessa, sinne tulee sitten tiiviste, mutta eli sinne on siis tarkoitus laittaa vaan liimaa, niin katsotaan miten tällä sitten pärjätään. Ja tämmönen nopea tiedote tähän väliin, että tämäkin video on nyt, mä kuvaan tällä mun uudella kameralla, eli mä siis ostin tämmösen Sonyn järjestelmäkameran tutulta halvalla käytettynä, tuli tää kamera jalkakin mukaan tämmönen kätevä. Tää siis on enemmän valokuvaamiseen tarkoitettu kuin videokuvaamiseen, mutta mä nyt testaan, että miten tää toimii videokuvaamisessa, että näin, tota on ainakin tosi kätevä tää teline, että tää pystyy näin liikutella tätä näin ja pysyy hyvänä tuo kuva ja näin, se oli se Audi-videokin kuvattu tällä kameralla ja sit mä löysin tän GoPron, vihdoinkin tän GoPro 7, tälläkin on joitakin videota kuvattu, niin mä varmaan tässä videossa käytän myös tätä kameraa, että joo, mutta pitäis melkein nyt ruveta hommiin, että mä ensimmäisenä varmaan tunkkaan auton ylös, tai ensimmäisenä mä koitan näyttää sen vuodon tuolta. No niin, mä nyt laitoin auton pukkien varaan ja irrottelin tuota pohjapanssaria, niin mä pääsin nyt näyttämään, mistä se vuotaa. Tuosta vähän tuli, näkyy vähän pieni pisara öljyä, kun mä tuon irrotin pohjapanssarin. Mä palautan tuon valon päälle. Tuossa näkyy, että on pultti katkennut, että se ei pääse puristamaan sitä kunnolla kiinni, että tuolta se on vuotanut sitten sitä mennyt sitä öljyä tuonnekin suuntaan, että mä silloin ja tonne sitä on roiskunut ja mä silloin jonkin aikaa sitten mä huomasin, että ihan öljyissä tää moottori tältä puolelta, niin mä sitten pesin sen ihan kunnolla, otin pohjapanssarit pois, pesin ihan läpikotaisesti sen ja ajattelin, että mistäkään se öljy voi tulla, niin selvistä se on sitten täältä lähtöisin, että joo, mutta mä nyt aloitan sillä, että mä öljyt päästän pois, että paperiakin olisi voinut olla hyvä ottaa, että no niin, nyt tässä välissä, kun siellä vielä öljyt tippuu, niin mulla on tämmönen vastakierre porasarja, niin tällä mä ajattelin saa sen katkenneen pultin sieltä sitten pois, että mä otan nyt, että nuo öljyt valuu kaikki pois ja mä en vielä irrota öljypohjaa, että jos mä tällä porailen sinne, niin ei sitten mene mitään metallihilettä mihinkään, mihin ei saisi mennä, että jos sinne mahtuu vaan siis porakoneella ilman, että öljypohja pois, niin mä kokeilen, jos saisi sillä tavalla. Se on melkein pakko ottaa öljypohja pois, että mä en saa muuten
porakonetta pidettyä suorassa. Joo, pitää se tuolta nyt irrottaa. No niin, nyt lähti öljypohja. Öljypohja irti ja siellä näkyy kampiakseli ja veivit ja öljypumppuja. Ne oli nuo ruuvit, mitkä tuolla perällä, ne olikin oikein mukava irrottaa, mutta joo, nyt ainakin pääsee käsiksi tuohon katkenneeseen pulttiin vähän paremmin. Että se olisi nyt parattu pois. En mä tiedä. Näkyy vähän huonosti, mutta tuossa se ei nyt ihan lähtenyt niin nätisti, mitä mä kuvittelin. Eli ei tietenkään, mutta joo, mä menen, että mä paan läpi pultilla tuosta sen, mutta mä nyt tuon öljypumpusihdin ja öljypohjan tuossa putsailemaan, että siinä ettei siellä vaan oo mitään metallihileettä. No niin, tässä on nyt öljypohja irrallaan, että joo, mä nyt sitä tässä puhistin tinnerillä, breikkilinjillä, vaikka millä myrkyillä, ettei oo varmasti mitään sinne kuulumatonta. Vielä pitää vähän paineilmalla ottaa sitä. Tässä on vähän tää loiskelevy, niin se vähän hankaloitti, että se on sitten se on täpätty tuonne kiinni, että joo, mä nyt tässä on tää vanha tiivisteliima tässä vielä, että mä varmaan sen jätän tuohon ja sitten laitan uutta välin, tai voi olla, että otan pois, en tiedä vielä, tää on vähän huonon näköinen. Mutta joo, mä vielä putsailen näitä osia, sit katsotaan, jos sitä saa, jos sen saa nippuun, tai jos saa nippuun, niin sitä katsoo, että sen saa vielä toimimaankin. No niin, siellä olisi öljypohja nyt kiinni ja tommonen, siihen nyt tuli tommonen läpipultti, että ei olisi kyllä tarvinnut irrottaa tuota öljypohjaa, mutta mä sen nyt irrotin, kun sitä ei voinut tietää, että minkälaisessa kunnossa se on tuo tiiviste siellä, että en tiedä, onko sitä ikinä edes vaihdettu tänne. Tai joo, siellä on nyt uusi tiivistelimo välissä ja mä toivon, että tää on tiivistä. Mä ainakin kiristin omasta tämmöstä tarpeeksi jokaisen poltettu. Oli nuo oli vähän, mä nyt tiedä miten mä saisin sen näkymään. Ja tuolla kuitenkin perällä vaihelaatikon vieressä, niin ne oli vähän hankalaa saada, että irti ja paikoille, mutta joo. Eli siinä oli siis katkennut pultti tuohon kohtaan, minkä mä justiin äsken tuossa näytin ja joo, mä irrotin öljypohjaan, että saa vähän saa porakoneen suoraan ja teemme sitten vinoa ja joo, mä saan sitten porattua sen läpi sen katkenneen pultin. Joo, porasin aina sitten porattua läpi sen pultin pois, että mulla loppu GoProsta akku, niin joutuu nyt jatkaa tälleen, niin joo, niin laitan sitten läpi pultin sinne, että ja uuden tiivisteliiman tonne öljypohjaan ja joo, mutta nyt mä otan tuota kuivuu vähän tuo tiivisteliima ja mä sillä väliin irrotan öljyn suodattimen, mikä näkyy tuossa.
jos nyt tuota, no en mä tässä laitoin äsken sen käyntiin ja ei tuossa ainakaan vielä mitään vuotoa näkynyt, että se olisi sitten aika lailla tämä asennus valmis, pitää vielä tuo öljymäärä varmistaa, että joo, mutta nyt tuli keltaisesta karinasta tuo öljypohjan vuoto toivottavasti korjattua, että no sen olisi voinut kyllä tehdä sillä tavalla, niin kuin mä aikaisemmin selitin, että ei ota öljypohjaa irti, mutta kun se olisi, ei olisi mahtunut poraamaan suoraan, eli olisi ollut tosi pitkä poraanterä, mutta joo. Samalla sai uuden tiiviste liimaa sinne laitettua, että toivottavasti pitää vähän paremmin kuin vanha, kun se oli niin semmoinen, vähän semmoinen kovettunut tai semmoinen. Miten se nyt selittäisi, minkälaiseksi tiiviste liima menee, kun se on vanhaa, niin joo, että se olisi nyt oikeastaan valmista. Enää pitäisi pohjapanssarilla laittaa nippuun ja sitten olisi kaikista paras osuus, eli tallin siivoaminen, mutta joo, mä varmaan lopettelen tämän videon tähän, että se olisi sitten ensi video, moro!